Paratiisiin olisi 2,6 kilometriä. Tänne päin. Tervepä vaan. Jari tässä taas. On tullut tänne Nuuksion pohjoisosaan Salmen ulkoilualueelle tekee pienen päiväretken. Nyt on kesäkuun viimeinen päivä. Eli lauantai, olisiko nyt 30. päivä. Sää on vähän vaihteleva. Äsken sain pienen sadekuuron tossa jo niskaani, mutta eipä se paljon haitannut. Road crossing. Mitäs täältä löytyy? Tapion taival. Varmaan seuraan sitä jonkun aikaa. Jonkun verran tuulee. Viime reissusta on tosiaan mennyt taas jonkun verran aikaa. Pahoitteluni siitä. Tää kanava ei ole suinkaan kuollut. Tässä on vaan oma elämä mennyt vähän vinksin vonksin. Niin ei ole sitten ollut oikein hirveästi aikaa eikä rahaa tehdä mitään reissuja. On pitänyt keskittyä muihin asioihin, kuten töihin. Mutta tarkoitus olisi tosiaan tehdä videoita vähän tiuhempaa tahtia. Yksi asia, mihin mä alan jo pikkuhiljaa tympäytyy, niin on just tää Sonyn action-kamera. Tää on vähän turhaan pelkistetty malli tämmösiin retkeily- ja vaellusvideoihin. Se Minnan Sony RX100 on ollut tosi kiva. Mut siihenkään ei saa ulkoista mikrofonia kiinni, niin se äänenlaatu on mitä on. Et jossain vaiheessa kun olisi vähän enemmän rahaa, niin haluaisin ostaa vähän paremman kameran. Ja sit vielä yksi juttu on se, että mä en oikein tykännyt siitä MSR:n Hava NX-teltasta, niin myin sen pois ja lähdin sit etsimään jotain vähän kivempaa. Et muutama viikko sitten tuli käytyä Riihimäellä erämessuilla. Siellä oli tosi paljon näitä Vauden uusia telttoja pystytettynä, niin vietin pienen hetken jokaisen niiden teltan sisällä ja tykästyin sit yhteen semmoiseen malliin. Se on ihan kiva. Siinä riittää pituus meikäläiselle. Ei osu pää ja jalat noihin päätyseiniin. Se sisätelta nousee ulkoteltan kanssa samaan aikaan pystyy. Se oli varmaan semmonen asia, mitä mä en siinä MSR:n teltassa oikein tykännyt. Aina piti heittää eka se sisäteltta ja sit se sadekatos siihen päälle, niin se ei ole sateella oikein hirveän kiva operaatio. Ja sit jos sen halusi tosiaan tehdä niinku toisinpäin, että ulkotelta eka ja sit se sisäteltta sinne sisään, niin se oli vähintäänkin turha hankalasti tehty. Mut nyt pitäisi olla se teltta-asia hoidettu. Ja mä tulin tänne myös testaamaan mun uusia Vivo Barefootin polkujuoksujalkineita. Varustenetissä oli kenkäale, nää löytyi sieltä ja tuntuu tosi hyviltä. Et ne mun edelliset Innovatein, mitä se oli, X-talon 200-setko, niin ne on jo pikkuhiljaa tulossa tiensä päähän. Ja mä huomaan taas niissäkin, että se vasen jalkapohja jostain syystä tulee tosi kipeäksi päivän päätteeksi. Mä oon nyt muutaman vuoden käyttänyt paljasjalkakenkiä ihan arkikäytössä, niin nyt sitten uskalsin kyllä vihdoin ja viimein siirtyä ihan polullekin näiden paljasjalkakenkien kanssa. Heti kun tulee aurinkoon, niin aika lämmin. No tosiaan tän näköiset Vivo Barefootit. Vielä kevyemmät kuin ne Innovateit, mutta saa nähdä miten toimii sit painavemman rinkon kanssa. Mutta enköhän mä nyt oo höpissyt tässä ihan tarpeeksi. Aika keskittyä tähän raittiiseen ulkoilmaan ja Salmen ulkoilualueeseen. Riistapelto. Raavaat kasvissyöjät. Riistapellolla viljellään kasveja hirven, jäniksen, rusakon ja kauriiden talviravinnoksi.
Tonne heitin auton ja mä nyt menen tätä vastapäivää. On tossa. Paratiisi on tuolla. Siinä on tämmönen keitto, katos. Tuolla on ulkohuussi. Tämmönen mesta. Tässä olisi tämmönen kiva pieni pala uimarantaa. Mä ajattelin, että mä olisin käynyt tänään uimassa, mutta tässä on niin tosi kylmä tuuli. Söin tuossa puolet mun eväsleivästä ja join vähän kahvia. Jälkkäriksi olisi tämmönen Baru Chocolate Rat Marshmallow Milk Chocolate. Tää on siis tämmönen suklaaseen kuorutettu vaahtokarkki. Yllättävää kyllä, ei liian makea. Tässä olisi vähän parikas. Tässä on mun mielestä pieni pala paratiisia. Tässä on kyllä ehkä pakko käydä uimassa. Siinä on meikäläisen uusi reppu, rinkkareppu. Deuterin uusi Future 34 EL. EL tarkoittaa, että se on extra long. Suunniteltu vähän pidemmälle selälle. Istuu meikäläiselle just eikä melkein. Yleensä mikä mulla on ongelma tommosissa rinkoissa, repuissa, missä on tuuletettu selkäämys, on se, että se lantiovyö istuu tossa selkeästi väärässä kohtaa. Nyt kun toi on tommonen pidempi malli, niin se lantiovyö istuu just siinä, missä sen pitää. Ja tuntuu tosi hyvältä kantaa tätä reppua hilassa. En tiedä toimisiko raskaamman kuorman kanssa, että niitä varten mulla on edelleen se Experin Lightning 60. Mut kiva löydös semmonen päiväreppu. Kesällä tosi kiva, kun ei selkä hikoile niin paljon. Mut mulla olisi vielä eväitä, vähän kahvia termarissa ja kyllä tuossa on pakko käydä uimassa.
tossa. Seuraavaksi on varmaankin Lammasniemi. Lammasniemi on täällä päin. Katsotaanpa. Tässä olisi Lammasniemi. Tuoksuu tosi kivalle. Kivoja tämmösiä aukioita jätetty tänne lävähdyspaikkojen viereen. Oho, onpas tuuli. Oho. Aikamoinen näky. On tulossa pikkuhiljaa takas tonne Salmen parkkipaikalle. Halusin tässä vielä lisätä semmoisen, että nyt kun on kävellyt lähes koko päivän näillä Vivo Barefooteilla, niin jalat tuntuu tosi hyviltä. Vasen jalka on hyvä, jalkapohja ei satu, toisin kuin niillä Innovateilla. Ja vaikka mun vasemmassa polvessa on ton röntgenin ja magneettikuvauksen jälkeen todettu pieni alkava nivelrikko, niin fiilis on kyllä tosi hyvä. Ortopedi ei tosiaan sen kummemmin suositellut mitään erikoista tuolle nivelrikolle. Pitää välttää ylipainoa ja harrastaa liikuntaa ja jumppaa. Täällä sitä taas ollaan. Tuolla on se parkkipaikka. Siinäpä oli tää reissu. Ei sit muuta kuin kotiin. Jes, nähdään taas. Moikka!